No, venio, venio. Menio. Pääsiet pelitte. Mä sen verran ihan Master Systemin padilla. Joo, milläs mulla? Joo, Sega noilla... Super on vannoutu Mega Drive padin mies. Jää. Hei, täällä on Pokemon. Noni. Sega trademark. Tämä on Segan peli. Samat loret. No, tässä on Powerful Criminal Secret Organization took over. Tämä syndikaatti ohjasi myös hallituksia ja poliiseja. Ja kaupungista oli tullut väkivallan tyyssiä. Oh no. Mutta joukko nuoria poliiseja lupasi puhdistaa kaupungin. Riskeävät kaiken vihan kaduille. Laitais mut vähän kovemmin. Me ei kuulla mitään. Aika hiljaiset musat. Joo. Tää ehkä katsojillekin ehkä laittaa kovemmalle jos tarvii, mutta se on jo niinku kovemmalla kuin muut konsolit. Ihan niinku luonnostaan. Aina tarvii pelaa. Niin. Köyhän mielen sorra. Älä viitti, tää on hieno. Siellä on tässä siis... on tää samat hahmot, Akseli Kivi ja Pekka Peltonen ja... Antti Hurme. Antti Hurme. Siis upee! Ehkä mä alan pelaamaan. Seuraa myöhässä. Mitä, 93? Joo, siis tää tuli jälkeenpäin. Tää portatti. Uskomatonta. Joo. Noniin, normal ja hard ja... Normal. Ja... Pelaan... Pekalla. Hyvä toi Akseli ilme tota noin. Kun on hymy, tommonen Petsonet hymy. SMS, joku tekstiviestipeli. Totta kai, en mä oikein osaa muita pelata. En mä oikein osaa Pekallakaan pelata, mutta ei se haittaa. Jos aika hyvä väri. Tää on värikäs. Ai. Tää opetella pelaamaan. Pitää vähän aikaa pelaa. No ei se mitään, ei mekään varmaan olla treenattu kumpikaan. Tää on seuraavaa. Oi. Hello, hei. Suplex. Hyvä, että tärähtää. Tässä on niin paljon jätetty noita vanhoja elementtejä kuitenkin mukaan tai saatu ne. Niin, vaikka on vaan 8-bittinen versio. Joo. Hei, nämä musat on... Nämä on hyvä. Hyvä versio. Ja sen on joutunut tekemään aika paljon downgradeihin, niin ne on tehty niinku järkevästi tähän. Tai huomioon systeemi, millä tää on tehty, niin... Niin. Tää on aika paljon miettimään. Ja... Jos mä vertaan tätä johonkin muuhun tappelupeliin, mikä on Master Systemillä, niin tää on kyllä tää hienompi kuin Super Dragon. Oi. Hei, tää on aika näppärän näköinen. Oh. Hei. Avaako meidän sori-ekspertti? Jaa. Mut joo, tässä ei valitettavasti ole kaksin peliä. Se on niinku, vähän niinku downgrade tietysti. Jotko säästää, vihollismäärät on vähän pienempi. Ja... Ei, tässä lähinnä on 2-3 äijän ruudulla yhtä aikaa. Joo. Nää itemit on kaikki ihan paskoja, niitä ei kannata käyttää. Sori-ekspertti, eihän mä olis pelannut näitä. Eiku hetkinen. Jatka oppimusta kiinni. Oh, joo, grab, suplex. Takana on jotakin eläimiä. Pikachu ja Tirma. Täälläkö joku Pikachu täällä? Köydän miehen, sori. Ei edes oo köyhän, kun tää on kalliimpi kuin se Mega Drive-versio. Niin nykypäivä. Arvokkaampi pelityyli. Dude. Tai jos, etenkin jos löytyy se Sori 2 Master Systemille, niin se on tota... Joo, se on siinä. Se on vissiin varmaan arvokkaimpia. Ui, mun suosikki vihollisi. Oi jumma, Tirehtöörit. Ai. Huumat paikka. Nimi Super... muuttuu vaan Galsi Aaksi, kun hän tulee lähelle. Vai on vissiin se, mikä jäädyttää vihollisi. SMS, joku tekstiviestipeli. Itse asiassa se on Sega Master System. Hei vain taas Anssikin.
Masters. Muodostan myös Artsia Jiigulle ja Tatumille ja kumppaneille. Pachinko. Suplex. Hienosti pärähtää tuo ruutu. Joo, siinä on säästä. Se on pikku kinkku. Ah, se on Pine Pot, eikä Pine Bot. Joo, Pine Pot. Pine Pot. Last STG. STG, viimeinen shooting game. Ja se botti on tosiaan, niin se on tuossa Maniassa. Siellä oli Pink Bot, oli se nimi. Mutta muutti sen niinku botiksi. Vaan ne luulu, että se on botti, että se on Pine Bot. Ei, kyllä se on ihan kovalla peenä. Kinkku on vieläkin tuolla. Joo. Pieni kinkku. Joo, vähän pieni. Minikinkku. Joo, pikkukinkku. Mä en ole tosiaan ikinä ennen nähnyt tätä Master System-versiota Streets of Ragesta livenä, että olen pelannut kyllä Mega Drivein Streets of Ragea paljon aikanaan ja nykyäänkin ja näin, mutta tää on ihan uusi versio. Hän tuli vastaan. Aa, se tuli tuo. Hei, se on tuo. Sillä on pieni pää. Sillä on pieni pää. Tämän bossin heikkous on sen pieni pää. On. Ei sillä noin pientä päätä no, on Mega Drive-versiossa. Tää on kaikista helpoin bossi kyllä. Tää on ihan sama mitä tälle tekee, niin tää vaan kuolee. Tää, niin. Onko tässä niinku jotain spessuja tai niinku, onko tässä kaikki samat jutut? Mitä... On spessu, mutta pitää painaa tuolta. Tuolta konsolista. Tuuna, mene painamaan. Voisit painaa, jos haluat. Mitä mä painan? Paina pausea. Pausea? Niin. Tuolla. Painaa vahinko se resettiä. Pitihän tuo päästä näkemään. Oi moi, panna kunnon napalmi. Niin kuin, että tässä on se spessu, mutta pitää painaa pausen. Niin kuin Mega Drivella, mutta sulla tuolla konsolissa. Voi Master System. Se on onneksi Tsunaa siinä reunalla, niin voi. Tsuna, paina äkkiä! Äkkiä on valmiina! Paina, paina äkkiä! Tiukka tilanne. Jep. Mutta se, niitä voi saada lisääkin. Mulla on aina siis yksi kentä alussa. Joo, siis niitä. Kyllä toi spessu kannattaa tyyli aina käyttää. Joo, että kun kentän kyllä jälkeen saa aina uuden. Paitsi siinä bossuruskentässä ei joo saa spessuja. Mega Drive-versiossa aina kuoleman jälkeen saa myös sen spessun, että no, silloin kun on kuolemassa, niin tyyliin kannattaa käyttää se. Kaikki on itemmin, mitä tuolla tulee. Tuossa on ne kultaharkotkin, ne on ihan minimaalisia. Miksi ne on noin pieni? Master Systemin pausikonsolissa. Joo, Master Systemin hauska tällainen ominaispiirre on, että pausenappula on konsolissa eikä ohjaimessa. Tässä versiossa ei vissi saa edes paussia ollenkaan, koska se on spessu siellä. Ei kun se meni pauselle. Kyllä se menee pauselle, mutta sitten sä käytät niinku pauselta sen spessun tavallaan. Et sun pitää paussata peli ja sitten painaa jotain nappia. Joo, sieltä pitää painaa niin A ja sitten, sit se teki sen spessu. Että joo, se meni kyllä ihan pauselle, kun sä painoit sitä, että hakkis aktivoisit sen spessun. Joo, kyllä, juuri näin. Joo. Saironikin mun joo, mielestä. Mä aktivoin sen just samaan aikaan, kun painoin. Omena. Omena on ihan kivan kokoinen. Se on ihan tomaatit. Tää on hieno, että tuo juliste tuolla siihen. Oho. Tässä on kaikkea tarkkoja juttuja. Juliste, tuolla lukee. Ui! Oho. Jatka otti kiinni musta. Ai viitsi. Budu. Sorri nelonen. Kaikki itemit on ihan huonoja, paitsi toi lisäri tossa. Oliko se lisäri? En mä tiedä mikä se on. Se on pullo. Toi näyttää jotain... Tuo näyttää kans jotain kanankoivelta tai leivältä. Tässä on myös joku itemit, mistä saa niinku pisteitä tai silleen. Eikö se on niitä ihme kultaharkkoja tai mitä ne nyt on? Semmonen rahasäkki. Joo. Mut tossa oli ihan kuin semmonen kolme semmoista. Aa. Ne hukkoi, niinku se lisäri. Niin aivan joo, kyllä. Niin. Kun se oli niin pieni. Montakaa lisäri tässä alussa oli? Nyt mulla on kolme. Niin kun... Olisiko siis 0, 1, 2? Niin. No tuo mailakin ja tuo putkikin on tommonen tynkä. Niin siis se kasvaa mielettömästi, kun se ottaa käteen. Mitäs tässä? Omppu. Omena teiltä näyttää tässä omenaa, kun Mega Drive on sellaisia mutanttiomenoita. Mä tykkään, kun toi ovi on tosi iso. No rakennukset on muutenkin tosi isoja, no verrattuna noihin hahmoihin. Oh, no tää on tällainen miniatyyri. Miniatyyriversio.
Joo, kyllähän niistä voi. Kyllähän niistä kai ihan muutenkin voi. Voi, mutta sun täytyy tosi mekikselle ensin potkia ne... Niin totta, joo, ne... Niin nuo tietenkin hirveet pitää joo. saada pois. Aa, okei. Okay. Joo, tässä on eri stratsit. Dysh. Onks sä pelannut tätä muillakin hahmoilla kuin Pekka Peltosella? En oo pelannut. Ai joo. No sit toisaalta en mä tiedä, ei Pekan kanssa voi mennä vikaa, että... Joo, Pekka pitää aina, kyllä pelata muillakin hahmoilla. Pekka on hyvä valinta kyllä, että... Se on varmaan toi... Antti Hurme. Nyt on toi kinkku, on kyllä minimaalinen. Se on pienempi kuin omena. Se on tommonen... Niin on pienempi. Se on tommonen, ravintola-annus. Joo. Se, tää on niinku jossakin Ranskassa. Hienosta ravintola tulee. Pieni. Ai. Pienen pieni pala ilmakuivattua kinkkua maksaa 50 euroa. Pitää mennä snäggärille ravintolailan jälkeen. Tämä muuten heittää aika pitkälle. Joo, melkein koko tämän ruudun verran. Tässä on tavallaan enemmän tätä ruututilaa kuin Megadrive-versiossa. Niin niin tämä on tosi tämmöinen leveä. Tämä on widescreen edition. Megiksellä on noin hahmospraitit isompi. No niin on. Mutta nämä taustat on tätä samankokoisia. Niin, tämä on hauska, kun tämä on tämmöinen miniatyyri. Miniatyyriversio. Lapsisori, kaikki on pieniä. Siis tai jotain nykkeä. Seinilläkin on kaikki spray-maalaukset, kaikki tuollaiset. Joo, maailman. Niistä on jopa selvää. Joo. Niin. Direktööreikö nää? Kyllä, nää on direktööriä. Pelkkää reisiä. Ainoa, kyllä. Ainoa. Hei, Freddy Krueger. Se tekee tuon saman iskunkin jopa. Joo. No, mites tää mentiin? Tuolla on sit isompi pää. Käytännössä lyö ja heittää. Joo, tälle. Joo. Se joskus se klippaa silleen hölmösti, että kun... No siis Megadrive-versiossahan se on silleen, kun se kun hyppää, niin se tekee sen ihme spessu. Spessu, joo. Että tässä ei saisi niinku hyppiä, ettei sen kanssa saisi hyppiä. Se ei muuten lähde ihan tolleen karkuun. Joo. No kato tästä tälleen joskus käy tolleen, että se niinku klippaa tohon niinku mun eteen tekemään tota iskua. Tää voi painottaa sitä. Uima bollars. Joo, vois sen käyttää, joo, totta. Toi jännä. Pelataan varman päälle. Tähän tulee tästä uudenlaista interaktiivisuutta. Kenenköhän loisto idea tuokin oli. Moi Sairon, tervetuloa. Aina se kuoli. Ohjelmassa on niin vähän nappuloita, että siinä on jotenkin jouduttu kuitenkin toteuttamaan toinen. Niin, tämä olisi kaivannut kyllä yhtä nappulaa tuohon. Se on vähän semmoinen Japanin juttu, että kun kaikki suunnitellaan silleen sylissä pidettäväksi. Niin, se oli niinku, että eikö se kaikki istu kuitenkin sen konsolin vieressä, kun ne pelaa. Joo. Niin kuin Famicomissakin, onko se tomppi tuonne se ohjelmijohtoon. Joo. Ui vitsi, rantakenttä. Iltakävelyt rannalla. Pidän pitkistä rantakävelyistä. Kuuleeko katsojat kauniita musiikkeja vai pitääkö laittaa kovemmalle? Oi! Tyydyy. Makeen noin aallon laittaa tuohon. Oi! Muistuttaa vähän Maiheroa tää. Tää ranta. Siinä oli se bossikenttä oli se ranta. Tai siinä se oli siellä taustalla enemmän. Mitäs on tämmönenkin isku, että voi niinku tosiaan taaksepäin. Niin joo tuo, että kun sä painat, niin se on se sama, mikä on ihan Megadrivellakin. Joo, tuo takapotku. Onko se tehokas? Kyllä, se on ihan tehokas vissiin. Ai. Etenkin jos on vihollisia molemmilla puolilla. Mä tykkään tästä heitosta kyllä. Siinä on hyvä tuntuma. Kauas. Tappava suplex. Niin tossa ei tuu sitä nuolta tulevan toi ääni, että hei, mene eteenpäin. Oi, isoitana. Jep. Omanasta saa paljon hyvää. Puolet. Joo. Tää on normaal vaikeusasteella, mutta miten se difficult on erikseen. Ujuma kolikoit. Joo. Siinä kulta harvot oli. Suklaakolikot. Tää kuulostaa Master System musiikilta.
Siinä niinku hyvässä mielessä. Niin. Ah, tässä on nää veljekset. Sinne meni. Oi. Sattu. Kyllä tää niinku on ollut, että jos tavallaan on... Mentää vaan. Niinku jos on tyyli aikanaan saanut vaikka joululahjaksi tai jotain niinku Streets of Rage Master Systemille, niin kyllä tästä on saanut ihan kompetentin version pelistä itsellensä, että... Ai vitsi, koska naapurilla olisi ollut Mega Drivelle sorry, ja sitten mulla on Master System. Saanut Master System version. Minäkin haluan Streets of Rage. No mieti, kävely animaatio peimeä on tasan tarkkaan yhtä paljon kuin Mega Drive. Siinä olisi kimppu. Vai tos te näet toi... Pitää suurennuslasin kanssa kattoo, että... Toi voi olla ihan, toi voi olla ihan mitä vaan. Se on se meemikuva siitä tyypistä, joka lukee sitä paperia ja sitten siristää silmiä. Sille. Joo, niin se posti meni just koko se. Pitäis vaan editoida siihen se sorry, tähän Master System Sorryn kinkku. Haha. Tai sitten se Mickey Hero jouluaatto, Mickey's Christmas Carol siinä, kun se Mickey laittaa sitä kinkkua, niin se on se tosi pieni, koska ei niillä ole varaa mihinkään muuhun. Se niin... Samanlainen. Oi, päästä irti! Joo, tässä on osa näistä bossista, tässä on kyllä aika vaikeita. Oliko tässä on ihan samat kentät tavallaan, että... Joo, tää on ihan täys setti, että tää on kyllä 5x5. Tartsa income. Ujuma. Sanot jäämme penskennosta tartsa. Ujuma Master System. Suosikki konsoli. Tää on kyllä hauska konsoli. On tykännyt paljon kyllä Master Systemistä. Oikein viihtyisä alusta. Joo, tässä pitää tietää, että tämä naishahmo on suomennettu Pekka Peltosen. Joo, Suomi-manuaalissa lukee Pekka Peltonen. Akseli Kivi, Antti Hurme ja Pekka Peltonen. Please Fielding. Käännetty Pekka Peltoseksi jonkun kääntäjän mukavan kääntäjän toimesta. Jotain on kääntäjä nähdä ainuttakaan kuvaa pelistä. Se voi hyvin olla, että se on vaan kääntänyt ne nimen. Eikö se oli, että ei se ollut naiset. Ei ollut aika, normi. Ei naisilla pelata videopeleissä. Se on olla, ettei sä edes tiennyt, että se kääntää videopeliä. Niinpä. Sekin voi hyvin olla. Että... Voi olla hyvin, ettei tiennyt, mikä on videopeli. Niinpä. Ja sitten on ollut varmaan se klassinen, että ei ole edes suomalainen kääntänyt sitä suomeksi. Että... Tää on vähän tämmönen boss. Tartsan. No. Mitenkäs tää kannattaakaan mainita? Tartsa, jolla saa. No! Mega Drivellahan se kannattaa vetää aina hyppypotkuksi, tulee kohti, mutta mä en tiedä, toimiko se tässä. En mäkään. No siis, miksei se toimisi, kun se tolleen säntäilee ees takaisin? No niin, se on vaan niinku oikealla tasolla. Nyt! Se väistää. Se väistää. Oho! Tämäkin, että ei se käskyltä, että... Se ei, eri strätsit. Pitääkö olla napalmi laittaa? Pitääkö se just vaan lyödä, kun se tulee kohti? No sekin. Joo. Noin. Oho. Tekee paljon. Paitsi toppa. Äkkiä napalmi. Noni. Soita bollars. Ujoo ne ajaa tonne rannalle silleen. K-pyökkäys. Tää oli vähän, tässä on vähän eri stratseja joo. Joo, näköjään. Se ei ottaa noista damagea vielä. No sillä... puolet otti siitä. No hyvä. Nyt lähtee. Tappava suppuleeksi. Se on hyvä, kun se ottaa sen damagen vasta sen jälkeen, kun se nousee ylös. Joo. Noni. Oliko se siinä? Joo, oli. Oi, hyvin vedetty. Minusta tähän toimii se, että sit kun se on lyönyt, niin sit sä otat siitä, meet siihen sivusta, niin se ottaa sen otteen ja sit se... Lähelle meni. Noin. Ne, round 4. Start. Kyllä se ei vähän tutut biisit on. Sama biisi. Tai mä en tiedä, voiko sanoa, että on vaan 8-bittis. Ui, sorblokki. Ui, korppi. Täällä se nyt on, sorriblokki. Mä nautin näistä musiikista. Kenestä täällä piti olla pelaamassa seuraavaksi? Joo. Noin.
Ei tässä! Joo. Oo, täällä on eri värisiä lateksia. Uudet direktöörit. Sitten nää on vähän niinku, onks nää vähän niinku sitä Barbie-pelistä tota. Tämmönen jatko. Mitä nää luo, jos se punainen luo on kalsi Joo. Mitä nää luo? Signaal. En mä tiedä. Mulla kesti keksiä niitä. Mä hyväksyn. Mulla kesti keksiä näitä sorvi. Muistellaan näitä sorvivihollisten nimiä. Jee. Yeah. Oliko edes tässä ykkösessä niitä signaaleja, vai oliko ne kakkosessa? Eikö on noin? Oliko ne nuo? Eikö on noin? Jaa. Niin tässä ei tule noita vihollisten nimiä. Niin ei tulekaan. Hei hetkinen, SNC tuuraa. Joo, täällä tuurataan. Hei, toi on se sama kuilu, mikä on siinä Mega Drive-versiossa. Kyllä. Pystytkö sä heittämään porukkaa tonne? Pitkällä, siis toi on ihan uskomaton. Pystytkö sä heittämään ne tonne kuiluun? Pystysin. Mikä siellä oli? Mä en tiedä mikä... Mikä se oli? Se on se savupommi. Se oli joku neliö. Joo. Se oli pyyhekumi. Tää on tää mikä jää. Se oli Microsoft Paintin pyyhekumi. Kyllä nää pystyy heittämään tänne. Heittää vihollista päin, se vaan pyyhkii sen vaan siitä ruudulta pois. Siis se tausta on, se ei nyt vaan animoitu, mutta siis se on. Niin, se on saatu tää. Kyllä ne on kaikki. Minkä bulli, minkä studio on tota peli tää? Oliks tää ihan Ancienti vai? Oliks tää niinku jonkun, pitääkö tehdä nopee tota... Kuhla ihan piruhtas. Äkkiä niinku puhelin livahtaa jonne. Joo, kannattaa varmaan tsekkaa. Kannattaa tehdä tutkimustietoa. No kun niitä ei oo aina mainittu näissä... Niinpä. Pelikoteloissa tai missään ohjeissa, että kuka nää on oikeesti tehnyt. Ne sitäkään niinku Angeltiä, ei sillä tarvitse lukea missään sorrikotelossa. Niin. Siellä on vaan toi Koshiro. Nimi. Niin, se on kreditattu niistä musiikeista. Joo, mutta en mä tiedä, oliko se Ancienti jos tehnyt niinku sinänsä mitään tähän, että se on vaan se Koshiro se musatiin. No katsotaan. Mut kun Ancient oli kyllä ihan pelistudio, että kyllä ihan pelejäkin teki. Teki vai? Teki. No joo. Ei. No olit se Koshiro se musatukio. Äijä. Koshiro ja sen, oliko se sisko vai? Äidin taisi olla jopa. Ancient on kehittänyt tämän. Okei. Okay. Kyllä on ihan tehnyt tämän. Voisi ottaa kinkun. Kyllä hän teki Master Systemi Sonicia kanssa. Ne on tehnyt pirustin noita Master Systemi pelejä. Okay. Olisiko kinkku? Ei, lisääri. Joo. No, Video Game Studio. Lisää. Kyllä. Oli Ancient. No, omena, kiitos. Vitsi tosta aiheutti tosta omena. Niin on tehnyt... Niin on... Ei, mun mora meni tänne. Ne on tehnyt Master Systemille Sonic 1 ja Sorin. Ja ne on tehnyt Sori 2 ja tämä tota... Story of Thorin. Mielestäni ne on aika komeita noi taustat silleen. On. Kyllä ne on sen sama tunnelma saanut noihin niinku mukaan, että... Tosi rajatun teho on saatu aika paljon aikaiseen. Kyllä tässä niinku täs tunnistaa heti, että mikä peli on kyseessä, että ei tarvitse niinku miettiä. Niin. Kyllä tää on niinku ollut silleen, että... Tää on ihan sorin näköinen. Vallan pätevä versio. Ainut huono puoli on, että pitää pelata konsoli vieressä, että pystyy käyttämään spessa. Pitää olla, no suhdaan painamassa, suhdaan painamassa pausea, niin se käy. Tää on hyvä järjestely kyllä. Moro pitää mennä. No. Tosiaan korppi tässä pitää painaa pausea ja pauseen menun kautta voi käyttää sitä napalmia, niin suhda käy välillä painamassa pausea tuolla. Silloin kun tulee hätätilanne. Ai. Ja bosseissa viimeistä. Kyllä. Käytitkö sitä paljon sitten, kun sä tätä on niinku sille treenannut? Että... Kyllä mä nousin ylös ja kävin painamassa. Joo. Se on vain välillä joku tiukka tilanne. Oi vitsi, mitenkin käyttää se spessu ja sitten, että... Joo. Oho, sillä on moraalumaa käy. Mä tekin rupesin miettimään niitä Barbie-pelejä ton Tirmon blogiin takia, että onkohan joku Barbie beat'em-up-peli. Tai sellainen vois olla. Koska Barbie on tunnettu väkivaltaisuudesta. Joo, kyllä. Onhan se jo korkea aihe. Tai sit siinä Barbie on kidnappattu ja Kentsulla pitää käydä pelastamaan Barbie. Se on reverse Rantomi. Joo, kyllä. Barbie again. Jep. Siinähän oli se
tyttöistä oikein tapas jotain. Niin oli joo, ja River City Girlsissa se on sitä toisinpäin. River City Girls. Mitä pilli? Ai ai. Toimis vaan River City Ransomin monin peli. Lakaava. Ujuma siellä tulee Big Ben. Tää on kyllä vaikee. Nää aina ärsyttäviä. Elintaso. Elintaso tota Big Tää on hyvä, kun tän saa klipattua tähän näin, niin sit sä oot hyvä tämä aktsi. Oh. Ai niin, pitäisikö käyttää sitä vessua, niin se kuolee jo oikeesti. Oota, pitääks olla ruudulla nyt? Se on tää uuden live action Barbien juoni. Ai jaa! Ai, korppi, ai saakeli. Ui juuma. Kuolit se jo. No niin, tää oli helppo homma. Niinku siitä on tulos joku live action leffa siitä Barbista. Live action. Kuka on tarpeeksi hoikka näyttelyyn Barbie? Se on kuitenkin kuin semmonen nukke, semmonen iso nukke vaan. Human Barbie. Joo. Stop motionä tehty. Tää on tää. Se oli aika läppä. Bile risteilyken. Voitin katsoa, jos ne ois tehnyt sen silleen. Se ois komea. Se ois niinku Terminaattori ykkösessä. Get to the chopper. Se oli eri leffa, ei ollut Terminaattori. Sama mies. Vähän juotava. Oho. Hei, nyt on laivake. Tää laiva ei toki mene silleen ympyrää, kun tuo ei... Tää on pysähtynyt laiva. Kun ei toi tausta. Vai scrollaako se, kun sä menet eteenpäin? Jaa, eikö sitten, no sitten kun, sitten kun nuo viholliset voittaa. Tää on kyllä se laivakentän viisi. Kyllä tää kuulostaa aika samalta. Tunnistettava. Ei scroll, laivaa vaan paikalla. Sorry, Megadrive-versiossa se laiva menee ympyrää. Se on eri skenaario. Se laiva pyörii siellä tuota, satamassa. Se scrollaa, se ruutu scrollaa silleen. Mitä nää oikein ninjatkin nää? Nuora siittavia. Otetaan se umena. Omppu. Ilmastointikanavat. Hei. Eikö sitä pystynyt tuhoamaan? Eikö toiselta puolta? Sit se on taas tommonen... mikä tuo on? Se, osuuko se? Kai se osuu. Osuuko se siihen? Ei sen tarvii osua. Jos se niinku on olevinaan se savupommi, mutta kun siitä ei tuu mitään efektiä. Ei niin, se jäädyttää vähän... kaikki ketään ruudulla, silleen se toimii. Ai jaa, herranjestas, sehän on OP. Jos on kaksi äijää ruudulla, se jäädyttää molemmat. Ei tarvii osua mihinkään, mä vaan käytän sitä, niin mä vaan painan nappia tai jotain. No. En mä oon saanut selvää, mitä se on, niin mä oon miettinyt sitä turhaa. Joo. Ei tässä näitä spessuja kyllä turha usein saa, että samahan se oli siinä Megadrive-versiossa. Niin kyllä. Välillä saattaa löytää ja se on kanssa sille, että jos tulee kuoltua, niin se saa uudestaan. Sitten tuo aika meinaa loppu siinä boskuskentissä. Miten tässä sitten käy, jos aika loppuu? Tuleeko ihan vaan joku? Lasketaanko se kuolemaksi vai? Onko se vaan sit joku, että nyt saat ei saa jotain bonusta? En mä tiedä. Toivottavasti. Kun joissain peleissä se on vähän silleen vaihtelee tuo aikarajan määrite, että mitä se tekee. Toivotaan, että se on silleen. Oho. Tähän oli varattu 1.5 tuntia, mutta sitten se oli... Megadrivers oli tunti. Mutta te voitte aloittaa sen heti, kun tää nyt tulee. Joo. Ei kukaan tunnista, että kumpi sorri on menossa. Niinpä kyllä. Onks nää niin? Sama peli. Sama täsmälleen graffa täsmälleen ja sama peli. Samat viholliset, samat hahmot. Mut ei, se on hauska kyllä nähdä. Mikä tuo? En tiedä. Se oli joku kinkku. Suklaapala. Se oli joku helkkarin meritähden näköinen, tai täydet herat. Mereelävä. No näyttää ninjatureleseilta noi tyypit, kun ne on noi vihreät. Kun ne näkyy toi selkä niin, että ne olis kilpi. Joo, niin. Odota, kun ne ettei tule lähemmäs. Turtlesi. Turtlesi. Sanottiin turtlesiksi, mä joskus penskana. Joo. Ne näyttää olevan just se kilpi sieltä. Niin. Se oli kauhean se Michelangelo. Oli taas johonkin kadottanut tänne. Sain ravata kaikki. Oho. Ei. Mä löysin sun pari repusta. Ai jaa. Tää mummukin. Oho. Huhu. Moro.
Kai se sori tunnis menee. Mega Drive. Ainahan se menee. No. Silloin kun me mokataan. Joka kerta. Vai silloin kun meinaa nukahtaa. Ei silloin niinkään. jos nyt se seuraava vähän myöhästyy, niin silloin niin väliin. No joo. Niin, totta. Mitä siellä oli? Ei kun niin aivan. Niin. Siellä oli laatu museot tarjolla. Ai. Mutta sorris siirtyi siihen. Uiju, musiikki. Joo, musiikit paranee huomattavasti. Ai. 8-bittistä Pekkaa. Ah, joo, kyllä. Nyt kyllä lähtee henkilöön. 8-bit Pekka. Pakko sanoa, mä tykkäsin niistä hahmoportreiteista, mikä oli siinä hahmovalikossa tässä versiossa, kun niillä on vähän eri ilmeet niillä hahmoilla. Se Akseli, se, silloin se on ne Pepsodet hymyilee. Niin on, se hymyilee, se on hauska. Se on hyvä näköinen. Uima. Ja, koska sit, onko ensi vuonna sitten Streets of Rage 2? Vihdoin viimein. Double feature, että Master System ja Mega Drive. Joo, mutta sä ostanut se joku maailman kalliin videopeliitä. Täytyy alkaa kyttämään, jos jostain vahingossakin löytyy sille vähän halvemmalle. Joo, totta. Pitää jostain Brasiliasta kysellä, että olisiko niillä jotain... Tää voihan sen pelata. Joo. Joo, jos olisi joku repro tai jotain. On löytyy Mega Drivelle kyllä Sorri 2. Nyt kyllä jos on Mini Mega Drivekin löytyy. No se jotenkin löytyy kyllä. Löytyy monesta muodosta löytyy. Mutta Master System Sorria ei ole mistään. Nee. Tyyli. No harvinaisia kyllä. Ei oo. Nyt se kuulee. Toivottavasti sieltä tulee joku ruoka. Siellä oli. Täällä. Siellä oli lisää meritähti. Meritähti? Joo, se oli meritähti siellä. Toi oli niinku, että yleensä just lähtee henki ja sit tulee just joku hela item just sen jälkeen. Mulla meni 50 minuuttia sorriksa, niin kyllä te pro-gamerit se heittämällä pääset. Ai. Seika miehet. Ne pitää pistää paremmin. Se on co-opina tuplasti pidempi. Kenestäkö toi korppi mahtaa puhua, kato, kun me ollaan sitä kuitenkin pelaamassa. Niinpä, en kyllä nyt yhtään tiedä. Oi! Tai ainakin joku meikäläinen on mukana. Sit voi tulla ihan mitä vaan. Tossa on seinä tossa. Näkymätön seinä. Mikä tää on? Ehkä tää on spessu. Ah, se oli spessu. Se oli semmonen pelinappula. Afrikan tähden pelinappula. Joo. Vai oliks se semmonen kiekko? Monopoli semmonen. Niin joo. Semmonen pikkunen. Eikö se on semmonen Afrikan tähden pahvikiekko silloin oli ollaan noussut? Ai, tekee kipeetä. Ai. Noin, polttaa. Niistäkin saa vaan ottaa kiinni. Ai. Joo, kyllä. Mitä ihme? No, vähän... Kun ne heittelee näitä, se vähän riskaa peli. Kyllä. Ei. Ois pitänyt käyttää. Ai sä menetit sen pessu, voi ei. Ei tullut mieleen taas käyttää. Tuolla tehdä, se oli mekikselläkin. Niin se pitää aina käyttää ennen kuin helat menee loppuun. Totta kai, joo. No voi harmi. Kovaa oppii uutta. Ai, yhden spessun takia. Joo, no, nyt tulee game over. Kaikki tämä yhden spessun takia. Ei pysty enää voittamaan. Siitä olisi tullut täyttä tilaa. Niin, tottakai. Tottakai. Oi! Hyvää! En mä nyt sitä tarvii mihinkään. Tietenkään. Eihän ne sitä anna sille, mistä tarvii. Tää niinku just selvitä siihen asti, sit se on niinku optimaalista. Kaksi turtlesia. Nää on negatiivi. Mä oon pahoin. Mä tämmösiä harmaita. Niistä on imetty elinvoima. Ai. Komea peli. On kyllä. Sega-talo jo tuolla taustalla. Oh. Kung Fury. Ui jumma. Nyt harmittaa, kun tuli katsottu, kun torottaa taas jatkossa. No, toivottavasti ne saa sen pihalle. Ai jaa, tässä tuli vielä nää. Ei olisi tarvinnut ottaa vielä.
Mun kuitenkin olisi jäänyt just silleen reunalle, että sitä ei olisi voinut enää puimia. No joo, niinkin ne voi käydä. Tässä on ainakin turvakaita tässä laivassa. No se on totta. Ei varmaan puto yli. Turvallinen laiva. Budis. Lentää niin kauniisti ilmassa. Se näytti niinku, että se liukas. Ai niin, tässä tulee nää pahat, joo, pahat pekat. Mona ja Lisa. Mona ja Lisa, Pekka, joo. Spessu. Saman tien vai? No vaikka, mä kuolen kun... No niin joo. Nää tekee aika tiukka elämää. Siellä nakellaan pahoja kyllä. Napalmia. Evil Pekka. Kyllä. Twins. Läh! Eikö? Ai ai! Se on aika... aika rankka. Ai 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 ai. Pitäisikö toinen vielä? Nooo. No periaatteessa, kun sä saat seuraavaan kenttään sitten uuden, niin... Periaatteessa. Ei kun kaatuu se jo, ei. Eikö silloin vielä vähän HP:tä jäljellä? Ai. Sen kuolee. Sun on siinä valmiina. Ei tarvi käyttää. Ei tarvi. Liian pitkä animaatio. Kyllä. Roostreis. Kenttä 6. Tästä tehdas. Oli. Viitsi, tää on värikäs tässä läpi. Joo. On paljon kirkkaat värit. Minilaatikko. Joo, pikku lähtiköitä. Mikä toi jo? Onko se tuo pakuttaa? Mikä hela itemi? Kenties. Todennäköisimmin. Onko se kinkku? En mä tiedä. Ehkä se on kinkku ilman lautasta. Iso kinkku. Mikä toi jo? Mitä? Se on oikeassa lanurkas toi. Se on laatikossa. Se on, se on peruna. Se on peruna. Se näyttää perunalta. Se voisi kyllä olla vaikka. Tuossa on junaraiteet menee. Eri helaitemeitä tosiaan. Ehkä se on mätää omeen. Käyn. Pitäisikö mä ottaa se kohta? Täytyy sen katsoa, mikä se on edes. Se on varmaan kun heltti esiin. Todennäköisesti. Otas, kokeile. Ei! En mä sano sit mitään. Saatko sä lisää elämää siitä? En. Mulla oli 5. Jaa. Pisteitä. Pisteitä kerran. Rahapussi. Jaa, niin, olisiko se ollut joku säkki. Pussukka? Semmoinen Hugo-peli. Niin kyllä. Ui joo. Säkki. Noidan säkki. Aa, onks tässä liiskaa nyt? On. Oh. Vissi. Ei, kun tässä on laaserit. Huhu. Herra jumala. Se kuoli niihin suoraan. Tiukkoja. Pomppu. Oi joo. Aina sammu ne laaserit. Ne eikö nyt? Pitää mennä tarpeeksi lähelle, että ne niinku aktivoituu. Damn. Ua! Ui saatun. Ui jumala, isä ja direktööri. Mä oon vaatinut liikaa se, varmaan se liiska, kun se on vaan se on kaikki, mikä tulee sieltä. Niin se voi hyvin olla, että... Se on... Pääsi vähän helpommalle. Näinpä. Peranan polkistuvat sihteerit. Eiku direktöörit. Noo. Sihteeri. Sihteeri. No. Oispa mulla tollanen sihteeri. Olispa sihteeri. Oi saatan. Täällä maistuis. Tulee niinku extempore niinku pahat viholle. Tää tulee jännäs paikkaa. Joo, kyllä. Pitääkö laittaa napalmiin? Joo. Okay. No varmaan kohta kannattaa, kun jos henki lähtee. Nyt saitan tähän stunlockiin. Niin... Okei. Okay. Tuleeko se vielä sieltä? Se tulee vielä. No käytetään. Odottaa, että se tulee ruveta. Niin se ajaa tänne. Niin, että varmasti. Ajaa kans tänne varastoon tuo poliisia. Tuossa Megadrive-versios, niin ainakin jos on ulkopuolella, niin ei aina ota. Niin, ei otakka. Tai se peli jää johonkin ihme. Pitää aina varmistaa, että... Olisiko siellä... Ui juma, hyvä. Kreivi aika. Olisiko Monte Criston kreivistä beat'em up peli?
Meet vaan siellä sen, meet siellä vaan sen tota... Meet vaan meet siellä sen tota... Class. Meet vaan siellä sen papin kanssa vankilassa ja vedätte porukkaa turpaan. Älä toivo sellaista. Sen meni! Samat äänet. Jep. Joo. Kuulus asia. Sano joku Monte Criston kreivi. Sitten tulee vaan vetää turpa. Kuka siellä? No nää tekee tätä samaa taktiikkaa, että ne tolleen teeskentelevät maassa olevaa ja sitten hyökkäävät. Menee aina täydestä Pekka. Kyllä, jep. Hämää joka kerta. Pirullisia on nuo. Pekasta ei tullut kalsia. Ei tullut. Sori nelosesta tosiaan, niin jos toi direktori ruoskii, niin tää perusvihollisen, niin tulee kalsi niin, onko sä Hakkis pelannut tuota Streets of Rage 4? Olen sen kerran läpäissyt. Joo. Se on se bossi siinä. Mutta en mä sitä vikakenttää päässyt ilman, niin siinä oli niitä helpotus lisäeläimiä, joku 1 tai 2. Niillä pääsin. Mä en päässyt sitä, niin mä yritin. Joo. Se on törkeen kova peli. Jotenkin mä en pääsi. No se on vaikea se loppukenttä, kun ne on muuttanut sitä. Se on aika... Joo, ne on muuttanut sitä loppukenttää, se oli ennen helpompi tyyli. No se ei ole mun mielestä niin looginen enää. Joten... Ei. Mä en ole nyt vähän aikaan pelannut Sorry Nelosta. Mä lopetin sen perus story mode, se on about siihen, kun ne muuttivat. Niin kun tuli se, joo. Ja siellä on se Mr. X Nightmare. Joo, se on hyvä. Se on tosi kova. Ei. Pelatti Korpin kanssa sitä tuossa vai? Viime perjantai. Joo. Ja. Oh, sähdö. Oi, hyvä. Pro threats. Ai. Määrätyt verät puolelle tää. Kyllä tää menee. Ihan ajalla. Joo. Mun suosikin kohta on se hissikenttä, kun kaikki jäpät voi vaan heittää sinne rotkoon, kun tää on niin kova tää ilmalenti. Se on käsittämätön kyllä, kuin pitkä mä lentää. Vähän treenannut. Sinne lentää. Vipuvoima. Oi jumaa, juust! Silloin olisi siellä toinenkin bossi voinut tehdä näin, eiks vaan? Olis varmaan. Silloin olisi vasemmalla silloin. Kyllä, olisi varmaan voinut. Tää on ihan fine. Juusta. Onko toi minkään... Se ottaa varmaan ihan hyvät damaget siitä. Luulisin. Ehkä. Kuitenkaan se ei ota damagea siitä. Nyt se tuli liian lähellä. Kuoliko se? Nyt se kuoli jo. Kyllä se ihan hyvin stoppi. No, se kyllä. Oho. Mä melkein kuin ite tohon laaseen. Noit tulee vasta viimeisessä kentästä osaa. Niin tulee jo, kyllä. Lisää direktööriä. Noi näyttää kyllä vähän barbeilta. Barbien riisit. Mikä? Mä oon lisää. Eikö siis toi spessu? No näin. Oli 0 spessu, nyt 1. Mikä toi? Toi on lisäelämä. Ai on lisää. Se jopa tunnisti, kun siinä oli, niinku se. Ja tota, kolme hahmoa. Kolme väriä. Jep. Kolme palikka. No niin, menkää siihen. Ja. Aha, no se jäi sit siihen. Se jäi siihen. Oi. Oi. Hyppäsin lasereihin. Jaa. Ai. Ai. Pitääkö vetää napalmi? Joo. Varmaan se kannattaa käyttää, kun mä kuolen yhdestä hitistä. Niin. Niin se on vähän... Saat uuden napalmin kuitenkin seuraavalle lisäelämälle. Niin.
menee hukkaan. Hyvä varuiksi käyttä. Yksi erhe, niin menisi hukkaan. Mm. Lasereihin. Parasta käyttää kenttää hyödyksi. Kumma taktiikas. Tota pystyy tekemään Megadriven kanssa. Tuli lisäelämä, jestas. Johan noita lisäreitä annetaan. No näköjään nyt on tullut aika paljon. Niitä on tullut tuolla matkan varrallakin enemmän. No joo. Joo, ja tuli vielä kinkku. Ei ne kyllä kesken lopu. Oliks tässä konttaritkin vielä vai? On tässä kaikki perus. Aivan. Samat kuin Megadriven. Joo. Tässä ei niinku niitä konttareiden määrää voi vaihtaa. No joo. Tai niinku lisäreiden tai konttareiden määrää. Tää on vaan se vaikeusaste eikä mitään muita asetuksia. Että... Joo. En muista oliks se silleen, että pystyi sen... Pystyykö sen lisärien määrän jotenkin määrittämään, vai onko se joku niinku Megadrivella? Vai miten se oli? Megadrive... Eiku hetkinen. Mitenkäs se nyt oli? Olisiko Megadrivella sitä pystynyt tekemään? Optionsista. Oho, mikä tää oli? Tää on tämmönen jetpack äijä. Aaaa! Tää on joku uusi. Tää ei oo Megadrive-versiossa. Tää on ihan mitä hitto? Tuo on joku tuo jostain herrasmiesklubilta, sillä on silinteri päässä. Tää on joku... Tuo pingviini. Joo. Siellä on niitä raketteja siihen Batman. Kyllä, niin joo, kyllä. Ihan totta. Eikö tätä oo? Ei, tätä ei oo. Kyllä. Ei oo, tää on ihan personalisoitu bossi. Dr. Boskonovic. Ihan siistii kyllä, että tää on oma. Hmm. Siinähän no. Se meni. Se oli. Ei tarvinnut. Tässä oli enemmän bossa joku... Tuossa Megiksen, kun siinä tuli vaan... Ne kynsiukot sit tuli. Joo, sen liekkiukon totta. Jälkeen. Jaa, tää on parempi. Enemmän sisältöä. Ah, nyt tulee. Ooo, nyt hieno tuo scrolli. Ai. Niin nuokin voi sitten heittää sut joo, alas. Niin. Tää on kyllä tehokas. Ei tästä tarvi kauheasti muuta tehdä. Kaikki lentää pihalle. Tavallaan vähän rennompi, kun tästä tulee vaan niinku kaksi vihollista kerralla. Joo. Ei oo ihan niin. Tää on kauhean sekaan mielestä Megiksa. Niin kentä. On. Varsinkin siellä ihan siellä kyllä. Ei jäi kevyllä niin muutenkin. Oi, tupla. Sinne meni. Joka tulee takaisin aina. Sama mies tulee takaisin. Tää on just se... No hyvä, kun on hyppää itekin tänne rottuun niin perus. Tää on se Jakusa-kiffi, kun se on siellä Moen baari, se heittää se ulos. Joo, kyllä. Jep. Mikä se oli? Kuse. Joo. Tää baari, niin ihan se vissi on se. Joo, kyllä. Mikä se oikeesti on. Simpsoneista se läppä. Kyllä. Joillekin muille tuttu ihan kyllä. Vääristä jutuista. Niin tässäkin voi käyttää vielä spessua tässä kenttässä. Noo. Sitä kestää... Tai en mä tiedä miten Master System -versiossa on, kun se Megadrive-versiossa se scrollaa sinne alas. Se scrollaa aina saman väärän okay. Alas. Okei. Pitää muuten kokeilla tässä varmaan sitä, että kun eihän tässä mitään bossia oo tässä kentässä. Mä aletaan, että tästä tulee vaan se siirtymä, että näkyy vaan kun se ampuu sen. No se on hieno, kun se Megadrive-versi kelaa sinne alaku. Kun siinä on tosiaan se, että noi on spriteina ovet siellä Megiksellä. Mm. Niin se rullaa niin ylhää palas. Ja käyttää napalmi. Joo, voisi käyttää. Oikein sinne just kerisi ilmestyy se toinen tyyppi. Joo, hyvä. Joo, tää oli nopeampi. Joo, tää on huomattavasti nopeampi. Hyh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 y
Ah, se meni piiloon tonne. Se kävi kahvilla. Sitten meinas hypätä alas vielä. Meinas itse hypätä sinne. Oi. Pelkkää riisiä. Kyllä, huhhuh. Ai. Kuolin, oh my god. Se on niin paljon noita lisärejä, ei oo vielä edes konttari. No niin, ihan helvetisti. Yeah. On mennyt aika rutiinilla tää. Ei mitään ongelmaa. Nää on niinku, nää on pirun pahimpia vihollisia. No niin. Joku sinne Megaraversus pitää olla aika tarkka, mistä sä heität noin. Mutta tässä vaan riittää, että sä vaan heität ne viholliset, ne lentää tosta. Ne menee joka tapauksessa ulos. Suunnilleen väkisi. Wii. Se on ne emuri tuolla ulkona. Yeah. Imasee ne tyypit sieltä. Määrä suun. Oi, oi, oi. No, kyllä menee rivissä vähän. Voi eihän heittää meitä ulos hyökätä. Ai! Ai. Se on just silleen, että tulee vaan sillä hissillä takaisin ylös. Ei saa sen koskee. Ei saa koskee. Ah, se oli siinä. Se oli siinä. Ei se kävellyt sisällä ollenkaan tänne. Ei tullut siirtymään. Olikos tää nyt viimeinen kenttä? Eikös tää? Joo, viimeinen käytävä. Hotellihuone. Tää on tää Millennium Tower. Joo, kyllä. Viralliselta nimeltä. Kyllä. Fisi hotellikerros. Joo. Siellä on upea tota kaupunkimaisema. Ai, ai, ai. Tiri. Tuleeks tässäkin niitä tarjoiluvaunuja? Joo. Uhjuma. Ne on niitä, mistä saa kiinni. Mut voiko tässä käydä joku glitsi, että... Mistä glitsissä sä puhut siinä samassa ovessa? Niin, voiko tässä käydä ovi glitsi? Siinä on niin monta eri juttu, mitä voi käydä. Mistä sä niistä puhut? En mä tiedä. Siinä on tosiaan se, että ne saattaa jäädä lopullisesti kävelemään oveen päin. Joo. Tai sä saatat lentää siinä yläreunaan, jos sä kävelet siellä, oliko se oikein, tuo endikreditsit. Joo. Tai sit sä saatat vaan pudota suoraan lattian läpi ja tuolla. Ujumaan, se on taas toi pienipää bussi. Se on niinku pienet kädetkin, se on tommonen. Oi voi. Hyvän näköinen. Upea. Joo. Siinä ovessa voi tapahtua mitä tahansa. Kyllä. Persona on hyvin tehty ovi. Personalisoitu ovi. Se on heti kun pelin kaava muuttuu ihan selvästi, niin se saattaa hajottaa koko pelin. Joo. Every copy of the game is personalized. Kyllä. Every door is personalized. Ah, siinä on tarjolla vaan. No, mä ottaisin mielelläni. Ei, mä kuolen näin. Tässä kohta... Tuossa olisi ollut just joku kinkku niitä... tuossa seuraavassa. Eikö niin tässä ei saa edes noita napalmeja tosiaan. Joo, tässä olisi ollut... käyttää niitä. No, tämä omena olisi ollut. No, samapa tuo siitä olisi saanut kuitenkin yli puolella. Ei mitään merkitystä. Ei mitään heti. No on 5 elämää vielä. No ihan runsaasti. Oh. Riittää helposti pahaan herra X:ään. Mr. X. Eksä. Ujuma, eksä. Pekan eksä. Ujuma. Ja no. Omena jäi hyödyntämään. Oo! Oh. No. Mr. X osti uuden telkkarin. Se oli sit siinä. Herra X. Toivon.
Hei, elämä, kato. Tämä on kolmas elämä. Tämä on ainakin, tai neljäs. Ei tässä ketäs ole. Tuu painamaan sitä pause-nappia. Paras systeemi. Ei tässä vikassa kentässä voi käyttää tuota spessuja. Ai joo. Tuu tänne painaa pause. Oho, hups, painoinkin resettiä. Mites tää kannattaakaan mennä? Siellä oli joku mun suhuutelemassa. Mä muistan. Mitä? Jaas. Ei, kun toi oli se, kato kun hyppäs. Joo, kyllä hyppyjuttu. Joo, se tekee sen syöksyn siitä. Mura. Mitä tää nyt oli näin vaikea? No, tää on viimeinen kenttä. Ei vaan tää bossi. No tää on vähän tämmönen. Nyt. Tää on se rap. Sitä ei voi varmaan stunlokatakaan niinku sori ykkösen. Nyt. Eikö se tekee tolleen joskus, niin se on aika hyvä. Mutta... No joo. Ei tätä ole. Siis tossa on niin hyvä tuntuma tossa Cycling Suplexissa. Ihan vaan kun siihen on lisätty tuo tärinäefekti, että tuo koko ruutu pärähtää. Joo, siis se on tuotu niinku samanlaisena tuolta Mekissä. Joo. Siistä juttuja. No niin. Mitä se tapaa? Kudis sinne meni. Noni. Tuliks tässä nyt vielä joku heltti? Sieltä tulee direktööri. Ja toinen. Tuisko sieltä lisää? Niin kolmannen. Sitten vähän aika näkynytkään. Kolmannen direktöörin kohdalla ihan finiitti. Sieltä yksi, sieltä toinen. No niin, siinä on jatko. Tapasin sirkuksessa kolme direktööriä. Sirkus Charlies. Joo, Sirkus Charlies. Kyllä. Sirkut Charlien lempimoment ja se, kun ne direktörit tulee siellä. Kyllä. Tirmo-direktörit. Jui. Oi, varus tekee hyökkäyksen. Ei kun ei teekki. Se lataa hyökkäystä pommiin. Se lataa pitkän hyökkäyksen. Kuka pelaa Pekalla ja kuka pelaa Axelilla? Mä varmaan pelaan Axelilla. Vai Hurmeella? Jos mä onkin tota... Jos mä pelkin Antilla ja... Oho. Sit Superi pelaa Axelilla, ketä ei pelaa Pekalla. Oh my god, no, ei no sä pelasit Pekalla. Hakis pelasi jo Pekalla, me pitää näyttää kaksi no, pelin no, muuta. No joo, no hyväksytään. Kyllähän se Pekka Sprite näkee siinä hahmovalinnassa. Niin ja totta. Tosi Antilla vaan se, että se on niin hidas. Niin se on vähän kanki. Se on vähän sillä, että se hidastaa sitä kyllä sitä liikkumista. Sillä on hitaat robottijalat. Jesta se tuli täysiä tuolta. Jesta se juoksi, juoksi päältä. Ups. Julma tyyppi. Tuohon viholliseen sopisi yksi sellainen suosittu videopelimodi, mitä on hyvin monessa videopelissä. Tuomas veturi. Toimiiko tuohon se takapäin lyönti? Että jos se tulee sun selkään, niin että jos tekee sen liikkeen. Aina niin, en tiedä. Niin auttaisikohan se tossa, en tiedä. Joo. Ei hyvä stratsi tuokio kyllä. Ihan veden kestävältä vaikuttaa. Ups, väärä suunta. Ei, tässä on aika pieni... Tää niinku... Kesteen digi. Mut tälleen näin, niin ei ainakaan oo hirmu riskiä saa damagea. Näinpä. Hän on hieno. Oi. Liian keulinen. Nyt. Joo, tavallaan ehkä vähän jopa hankalampi nää bossit tässä näin, kun ne vaan tulee tuo. Ne ei paljon anna tuosta aikaa niin kuin itse hyökätä. Armoa ei annet. Ei. Noni, yes. Yeah.
Ai. Voisko tuolla joku heltti? Omena. Mikä? Nappu. Aa, tuo. Niin tavallaan sä käytät sitä aina vaan kaikki jähmettyä yes. välittömästi. Ei oo samanlainen kuin tuossa Mekiksellä. Joutuu osumaankin vihollisen. Jee. Yeah. Niin, se on helpotettu tähän paremmaksi. Mä en tiedä vieläkään mikä se on. Onko se joku vippuri? Se on vippuri suihke vissi. Aa. Ah. Tai joku savupommi. Pepper spray. Ai. Kaksi muraa jätkin. Mitäs tapahtuu? Mä en ota damagea, mutta se lyö mua joka kerta moraa. Se ei haittaa. Se on vain eduksi. Wow! Kattokaa nyt tuota taustaa. Siellä ne on. Siellä, noissa laatikoissa asuu ihmisiä. Ai. Asuu ihmisiä. Ah. Pökön miniatyyri toi. Iso ukko. Se on tässä bossissa, se on aivan hyödyntämään. Ei, tuon taakse ei vaan pääse sillä. Joo. Joo, Antti on kyllä harkmode tässä. Joo. Tai... Tässä bossissa vai? Vai koko pelissä? No pelissä ylipäätänsä. Se on vahva, mutta se on aika hidas. Se on niin hidas liikkumaan, että sillä on tosi vaikea väistää yhtään. Se on vähän niin kuin joka pelissä, kaikista hitaa haamo yleensä. Ei se niin kuin kompensoi se. Että yksi isku on vähän tehokkaampi, niin se kompensoi niinku sitä, että sä vaan otat kaikki hitit ja sä et pysty väistämään. Niin. Saanko puhua Sorri kakkosen Maxista? Paitsi että sillä on liukupotku. Paitsi että se on aivan rikkinäinen. Niin. Onko se hyvä? Se on hidas, mutta sillä on niin rikkinäisiä liikkeitä, että se... Sä voit vaan mennä ja tuota kaiken. Okei. Okay. Aha, siinä olisi kinkkua tarjolla. Mitäs täällä? Putke. Mitäs tuo kinkun käynti tässä? Okei, hyvä. Ai! Mä otan sen kohta vahingossa. Ai, minä kaadun! Onko tää hyvä takia? Kadotin piilolinssin. Glasses, I cannot see! En näe ilman laseja. Minua ei voi nähdä ilman laseja. Ai. Ui. Niin. vähän puuduttavaa kyllä just. Hän meni niin kauas, että... Odotellaan just, että viholliset tulee offscreenistä. Aha. Tämä hieno... Ujuma tää jäbä taas. Pingviini. Pingviini. Mitä pingviini tekee tuolla? Se pitäisi olla kohtaamissa. Jätkä yritti väistää jotenkin. Tämä on kyllä kuolematon tuon. Seuraavasta hitistä olisi henkinen.
Hankalaa. Hyvät scratchit. Onneksi ei ole vaikea. Tää on kyllä ehkä turinpossi tässä. Se on siistiä, että tässä on niinku tämmönen oma juttu. Ja onhan siis toi, toi ihan tosi, et ne on viittinyt tehdä niinku ihan oman uniikin bossin tähän versioon, niin on se kyllä tosi siistiä. Voihan sitä arvostaa silleen, että hei tää on siistiä, mutta... ei se kovin hankala ole. Ei. Sit kun se siihen näköjään pääsee käsiksi, niin... Joo, ne vaan jäähmätty. Joo, molemmat kyllä. Toi on kyllä joku flashbang sitten tässä varmaan. Joo, flashbang. Hitto, kun ei ohjekirja, niin ei voi lukea. Ai. Ei voi lukea, että mikä se on. Salamapamaus. Joo. Oispa Suomi ohi. Oliko tässä Suomi koteloa? Ei oo. Tää on ostettu jostain Italiasta. Joo. Tämä kyseinen kopio. Master System -pelien luvattu maa. Joo. En mä nyt tiedä. Tämä ovi. Hei, siinä on se ovi. Tämä on se klassinen ovi. Kyllä. Tästä ostelee. Personalisoitu ovi. Se voi tehdä ihan mitä vaan. Tässä. Nää on näitä äijä ei oo muissa screeneissä ollut. Näitä faarao äijä. No mä tietenkin, että tulee faarao fiilis näistä. No kun se näyttää, että niillä olisi semmoset ihme, mikä niin, miksi niitä keppejä tai niitä teriä sanotaan. Se on se sirppejä. Niin. Okei, on, kato, ei se tunti riitä tähän Mastersin-versioon. Tää on vähän niinku... Tää on liian pitkä. Tää pelaa hitaammin. Tää on pidempi peli. Kyllä, tässä on enemmän sisältöä. Tää on tämmönen vähän roolipeli mittainen. Kyllä. Hyvin on vähän näitä samoja vihollisia ruudus toiseen. Koitetaan päästä eteenpäin. Vähän niinku Final Fantasy. Niin, tuli taas nämä Veikka kaksoset. Veikka. Niin, tässä loppuu aika aina. Oho. Mitä sitten tapahtuu, kun aika loppuu? En mä tii. Tulee varmaan joku game over. No ei varmaan. Ehkä siitä ei vaan tule mitään bonusta. Mutta eipä tuolla ainakaan kiire tyhjentyä. Ykkösäs menee lisääri siitä, että paikka loppuu. Tai tuossa lähtee. Okei. Joo. Siitä ei tapahdu mitään sen kummempaa. Ja niinku tapoin ton toisen, mut siitä ei tuu tota, ei tuo kello mene niinku kuntoon. Joo. Okei. Okay. Joo, kyllä sitä meni elämä. Joo, näkö... Se oli siinä. Oi jumma. Tää oli niinku... Hei, tuleeks tää? Tässä ei tuu sitä. Ei tuu dialogia. Ei tuu dialogia, vai tuliks sitä jälkeen vai miten se meni? Jaa. Katsotaan mitä... Vai eikö se tuu siinä, kun sä meet sinne X-luun? Joo, ja sitten se kuusuu uudestaan sen jälkeen, että haluat liittää. Se on silleen, join me. Mitäs joinaa sitten game over? Se heittää sut takaisin aikaisempaan kenttään. Okei. Okay. Siisti. Sä käyt niin sanotusti puhdistamassa ne niin. Karut ja... Yeah. Oi, ja sit tuossa tulee se bossi. Joo. Nyt jos sä onnistut vetään se nelos ja vitos... Vai mitä, mikä kenttä ne nyt oli? Heittikö se johonkin kutos vai kutoskenttää vai mihin? Se tehdaskenttää. Joo, se tehas, joo. Kutonen, joo. Heittää sit kutoskenttää, sun pitää päättää tänne uudestaan sitten. Okay. Sit voi saada pahis endingi. Oo. Oh. Vielä tulee kätyreitä. Tässä on enemmän kätyreitä. Herra X. Napa 10. Onko herra X:kin näyttää tosi pieneltä tässä? Se on niin pieni. Mekiksellä elintaso X. Jep. Ei, ei, ei.
katsotaan, että se nousee tosta noin ja tuonne puolen ruudun korvaan. Turtleseja, joo, no turtleseja, no viholliset. Kakekin. No niin, nyt se nousi ylös, kato nyt sitä. Siitä tuli pyöränen kokonaan. Niin. Tässä on tää strätsi. Ai mä kuulin. Oi oi oi, viimeinen elämä. Continue, yes, no. Aa, okei, okay, no se heittää suoraan tähän. No sitten voitto on varmaan taattu. Tot näki. Mä tulin. Tää näyttää vähän sellaiselta hätäisemmältä tässä. Joo, se vaan... Tää on ihan piru... Jos ei oo tässä keskellä ruutua, tää on todella vaikea. Mutta jos mä oon tässä keskellä ruutua, niin tää on todella helppoa. Tää on tää juusto tässä. Niin, tää oli se, minkä sä... Paljon puhuttu juusto. Hyvä noin patsaat jos tuota seinällä. No me. Yeah. Ja se kuuli offscreen. Tuleeko tässä jotain loppuruutuja? Kyllä tässä jotain. Katotaas. Joo, oi, tulee ihan sama loppukuva. Sama loppu. Ne skruvaa nää pikaseen nää tästä suoraan. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Tamagotsit vissiin kuolle. Voi ei. Kuulitteko kuulla, että Tamagotsit kuolle? Kuulin. Aha. Kiva ending, hei. Tamagotsit kuolle. Tamagotsit kuolle. Aivan. Ai. Ja jääks tää tähän nyt tää peli vai? Tuleeks tässä mitään kreditsejä? Hetkinen. Ah. Joo, se oli siinä. Resettautuko tää nyt? Mä painoin vaan. Joo. Nappula. Ei tullut edes lopputekstejä, mutta GG. Ei, siisti peli. Mm. Joo. Vaihdetaanko Mega Drive? 10 minuuttia sun meni tuossa noin. Tuntia varttia. Onko Tamagotchi koodikieli Tirmolla? Ei. Ei ole. Ei, ei ole. Ei tällä kertaa. Ei. Ai. Tää vaan vaihtaa konsolinimi. Joo, niinpä. Tosi vaikeet.